Hyvää iltaa. Tehdään vähän nestearvio noista Uncle Saikosi nesteistä. Kolme nestettä. Ekana testata Vattu Meat Lakuupeikka. Se on 80-20 pkvg. Eli aika paksua. Paksua nestettä. Koljat, tripperi, quad coil, 100 wattia. Oikein hyvin tullua. Vattu tuossa sisään hengittäessä ja puhaltaessa tullua sitten lakuu. Höyryn tuottaa on melko hyvää, kun aika paksua neste. Ei ole ihan max VG-nestettä, mutta silti hyvin höyryä. Kokeillaan vielä lisätä vähän tehoja. 120 wattia. Makua tullaan heti enempi. Niin paljon, että raatoa tuolla rajalla, niin tarvii tehoa enää. Nolla piste 4 ohmia on vastukset. Hyvin siinä tullaan vattua. Tuo laku ehkä jopa vahvistaa sitä vatun makua. Se on semmonen, ei ole niin makkee vattu. Enemmänkin niinku semmonen kypsä vattu. Asteikolla 4-10 paljon antaisit? Semmoinen 9, johtuen siitä, että vaikka on oppinut tykkäämään noista nestettä, missä on lakuu mukana, niin silti se vähän sen tökkässä, niin ei ihan 10 piästä tuolla. Ei lähde vielä tuohon. Laitetaan pysyttää vaattulinjalla, mutta nyt on fat vaattu. Se on vähän sen paksumpaa. 90. Näkyy tuosta kallista, niin se on melko. Ei ole ihan se, niin kuin, juoksenvuotovaara. Sitten laitetaan sitten Snowwolfi. Ja Buddha-klooni. Vastukset on 0,5 langasta dual parallelit. Melko monta kieppiä, 0,25 ohmia. Saalla vatilla lähdetään kokeilemaan. Höyryn tuottaa
heti parempi, kun on paksumpi neste, niin paksummat pilvet tuu. Tässä niinku tulee makua kuitenkin melkein jopa enemmän kuin tuossa vattumitlakuupekasta. Ja se vattu on semmoinen makke, karkkimainen vattu. Mutta ei kuitenkaan semmoinen niinku tunne jessuu, että on sokeria kilo-osuus. Se on makke, mutta se on raikas. Se on sille aika lailla ADV tämä neste. Tätä on jonkun aikaa jo maistellut ja semmoisen puoli litroa on pössyttänyt sitä ja sit tuli semmoinen hetki, että niinku joutui viikon olemaan, että pössyttää jotain muutakin välillä. Se on edelleen hyvä. Paljonko tälle annat? 4-10. 4-10, niin tämä on 9,5. 10 ei irtoa, että jasoni pysyy virkeänä, niin se sitten jaksaa panostaa vielä lisää näihin. Vähän siis parempi kuin äsken. On. Maon puolesta ne on aika lailla samoissa, mutta mulla vaikuttaa toki höyryn tuotto siihen. Kun ne jahtailee pilviä, niin minä tykkään, että se pöllyää mahdollisimman paljon. Mutta maon puolesta ne on molemmat aika huippuja. Seuraavaksi mummo. Elikkä niinku pitemmällä kaavalla mummon melonit. Eli tämä on meloonineste. Tässä on luoja tietää, miten montaa meloonia tässä onkaan. Kaikki mummojen meloonit on yhdessä pullossa. 80-20 VGPG. Eli tämä on tämäkin paksua, sille näkyy hiljokseen lähtöön niin liikkumaan tuo neste tuolla. Mutta teistä. Hammer of God. Sefyr Buddhassa Quad Coilit. Elää näitä hirmu läheltä, kun ne on vähän peristä tehty. Ei onnistunut niin kuin olisi halunnut. Mutta toimii kuitenkin. Ilmat on täysin auki sen takia, kun on quad coilit, niin tarvii vähän se ilmoja. Höyryn tuotto on melko hyvä. Vähän se on kyllä tuommoista ohkasta yläpiliiveä, kun on niin paljon ilmoja. Laittaa pikkusen kiinni, katsotaan vaan. Pikkusen paksumma. Nopii ja rahtaa kuivaksi nuo. En ole hirveen monta melonia niin kuin maistanut. Tässä tullaan ihan perus vesimeloni. Ja sitten semmonen hunajameloonin tapainen joku pehmeämmän kuin meloni.
melko makkee neste. Ja kyllä tääkin voisi niinku pöysytellä varmaan ihan koko päivä. Ei mitään juo minkälaisen mä ois tankissa. Tankkeja en käytä. Paljon tämä saa pisteitä? Tämä jää ehkä sinne 8. 8, 8.5. Johtuen siitä, että en niinku oikein just meloonimausta silleen tykkää henkilökohtaisesti, mutta jos tykkää meloonimausta, niin tässä nyt on ainakin meloonia niinku ihan riittämiin. Se maku tullut voimakkaasti ja raikkana. Varmasti maistuis tykkää meloonista. Tilaat kestä kanavo, tullut lisää videoita. Niin paljon tämän YouTube-tukko. Ja kommentoikin, jos ei ottaa kommentoitavaa. Pysykää häyrissä.